Tähän mennessä on luotu oma paneeli ja tuotu siihen ilmastotakuumasta muutama kysely. Kyselyn muokkaus lähtee ikonikuvasta, joka on nimen vieressä. Siitä päästään muokkaamaan kyselyn asetuksia. Tekstiä voi muuttaa, nimen voi muuttaa, kuvia, linkkejä lisätä, poistaa. Ja tärkeää on pitää huoli, että kysely on aktiivista, jotta sitä voidaan käyttää. Kun asetukset on tarkistettu, siirrytään katsomaan sivuja, eli yksittäisiä kysymyksiä, jotka ovat järjestyksessä kuin helmet helminauhassa. Ensimmäinen tosin on johdatteleva, selittävä osio, jossa on tekstiä ja ohje vastaamiseen. Johdanto-osassa näkyy editori, jolla voi muokata tekstiä. Samoin sen alapuolella näkyy sitten määritys, jolla tämä osio on näkyvissä tai ei näkyvissä. Mennään sitten ensimmäiseen varsinaiseen kysymykseen, jossa näkyy jo kysymyksen perusrakenne, joka toistuu kaikissa osioissa. Otsikko, varsinainen kysymys, seliteosa, jossa on siis editori upotettuna. Ja sitten tulee itse kyselyn määrittelyosa, joka on tässä asteikkotyyppinen. Kaikki parametrit ovat muunneltavissa, siis asteikon mitta ja myöskin muoto voi olla erityyppinen. Ja alhaalla on määritelty, onko se kuinka näkyvissä tai ei näkyvissä. Se on vielä sitten toinen kysymystyyppi, joka on monivalintakysymys tai yksi valintakysymys. Kysymysten rakenne siis toistuu samanlaisena. Demonstroidaan vielä, miten tehdään sitten kopio yhdestä kysymyksestä. Siinä on ikoni, josta se onnistuu. Sen yläpuolella on toinen ikoni, josta voidaan poistaa kysymys näkyvästä. Näin siis voi muokata kyselyä. Katsotaan vielä kuvakkeet kyselyn kohdalla. Kyselyn voi piilottaa, sen voi kopioida, sitä voi muokata ja sen voi poistaa. Tässä tapauksessa poistettiin näkyvistä. Uusi kyselykin lähtee kuvakkeesta. Klikataan sitä, annetaan kyselylle nimi. Niin selitetään vähän, mistä on kysymys. Tämä on optio. Tarkistetaan vielä määritykset. Ennen kaikkea se, että kysely on aktiivinen tilassa, jolloin siihen voidaan vastata. Ja tallennetaan ja siirrytään varsinaisen kysymyksen tekoon. Valitsemalla välilehtisivut. Kysymykset voi tehdä yhteen osioon tai sitten useampaan. Jolle annettu nimi siirrytään tekemään varsinaisia kysymyksiä. Uusi sivu antaa koko joukon vaihtoehtoja, josta nyt valitaan sitten yksi tähän tarkoitukseen, 1D-skaala, eli yhden kriteerin asteikko. Sille annetaan nimi. Sitten teesikohtaan tulee kysymys. Kysytään sähkölentokoneesta ja sitten täällä on myös optiona selite, taustoitusmahdollisuus. Eli otsikko, kysymys, selite. Ja sitten tulee itse kysymystyypin määrittely. Annetaan tälle kriteerimuuttiolle nimi, todennäköisyys ja sitten valitaan tyyppi. Se on kaksi eri tapaa kysyä ja asteikko. No, se kelpaa sellaisenaan, sitä ei muokata. Kysymys on valmis. Tehdään siitä kopio. Ja kysytään samaa laivasta. Muunnetaan vähän tekstiä. Tämä on siis nopea tapa tehdä kysely samantyyppisistä kysymyksistä. Ja vielä kolmaskin variaatio. Tunneli Tallinnaan. Ja sitten kysely saa olla valmis. Kolmen kysymyksen kysely. Palataan tänne etusivulle ja katsotaan, miltä kysely näyttää. Tehdään siis testivastaus. Kaikki näyttää olevan kunnossa. Seuraavaksi lähdetään miettimään sitä, miten saadaan vastaajat tähän kyselyyn. Se on viimeisen ilmastotakuuma-ohjevideon tehtävä kertoa.